Tenne voi paterfe, so che mi joe piispa täällä. No niin, nyt mä olen keksinyt hyvän keinon, millä me ratkaisemme tuo Satimaa pojan pappeuen. No niin, no minä haastan tuon laajasalton nyrkelyotteluun. Ja se, kumpi voittaa, saa päättää mitä Satimaalle tapahtuu. Elikkä jos minä voitan, niin Satimaa saa itse päättää jatkaako se pappeutta vai ei. Ja jos laajasalto voittaa, niin se saa potkia Satimaa helvettiin tai tehdä sille mitä se halvaa. Ja laajasalto kuulemma on jo treenannut siellä nyrkkeilöitä, mekin ottaa tässä pikkuset alkuvelittelyt. Tästä! Tätä! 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 Tuo! Perkele! Ja lähitaisto! Ja siitä se lähtee. Laajasalto, sano vain aika ja paikkani. Katsomaan perkele, mistä se kana pissi. No niin, siunausta vai kaikille. Toivo Kemijoen piispalle.